Tervetuloa Tinkin kanavalle ja tällä kertaa FIFA 17 Bayer Leverkusenin tarinasta. Vain lyhyt maalikimara, koska meikäläinen on vieläkin kipeänä. Ensimmäisenä pelinä pelattiin tärkeä kotipeli Bayer Müniä vastaan. Eka puoliajalla oli tarkkaa kyttäilyä, ei maaleja. Tokalla puoliajalla heti alussa Münihin Lewandowski pääsee kulmapotkun jälkihäslingestä tekemään vierasjoukkueelle 0-1 maali. ...74 minuutin kohdalla Kevin Volland näyttää, miksi hän on tällä hetkellä Bundesliigan maalikunnassa. Erittäin kylmähermoinen viimeistely. Ja tasoitusmaalista vajaa kymppi eteenpäin, niin Leverkuseni onnistuu jälleen. Lars Benderi sijoittaa tässä hieman tuurilla 2-1 voittolukemaan. Tärkeät 3 pistettä Leverkusenille. Maalikimaran toinen ottelu on vierasmatsi Freiburgia vastaan, jossa kotijoukkue Freiburg aloittaa maalinteon puolen tunnin kohdalla. Nils Petterssonin hieno veto ylänurkkaan. Sitten nysvättiinkin pitkän aikaa, mutta onnistuttiin sitten 81 minuutin kohdalla tasoittaa peli Kevin Kampelin toimesta ja pisteet myös tasan. Sitten oli vuorossa kotipeli Schalkeen vastaan. Ottelun avausmaali syntyi reilu 6 minuutin kohdalla jälleen kerran Kevin Vollandin toimesta. Maali oli meikäläiselle sitten uusi tuttavuus, sillä onnistuu tekemään kulmapotkusta maali. Jonathan Tah kuskaa pallon tyylikkäästi reppuun. Vai reilu 3 minuuttia myöhemmin Vollandi täräyttää kauden 19 maalinsa. Samalla ottelun loppulukema 3-0.
sitten tässä maalikimaran viimeisenä otteluna nähdään vieraspeli Ingolstadia vastaan, jossa Leverkusen ei kyllä kunnioita isäntiään lainkaan, vaan tekee otteluna vastamaalin 26 minuutin kohdalla maalintekijänä kukas muukaan kuin Kevin Volland. Aivan loistavaa. Ja ihan ensimmäisen puolen lopulla sitten Alexander Lacazette tekee lukemiksi jo 2-0 meille. Toisella puoliajalla sitten vaihdosta kentälle tullut superjunnu Joko Kalaatta viimeistelee meille 3-0 voittolukemat. Ja näillä muuten sarjakärki pysyy vielä. Kiitoksia seurasta ja näkemiin.